Moi kaikki katsojat. Tänään ruokanurkkauksessa tehdään Saarioisten alennusjauhelihapizzaa. Ensin otetaan kaapista veitsi, jolla sitten tökitään tuota pakettia niin, että sen saa sormilla revittyä auki. Nämä tarrat on ikäviä tässä touhussa, kun saatan. Okei. Sitten otetaan oikeastaan. Ei oikeastaan mennä mikroon. Hyvä kyllä kohta. Okei. Sitten otetaan veitsi kouraan ja leikataan näin 4 osaan. Sitten nostan veitsi hyllylle. Aukaistaan mikro ja sitten otetaan. Teen yleensä sitä 2 kädellä, mutta olen niin kokenut ruoanlaittaja, että helposti onnistuu yhdelläkin kädellä. Sitten odotellaan tässä hetken aikaa. Heitään vähän roskia roskapönttöön ja pestään leikkuun väline. Noin se vaan peseytyy siinä. Kuten sanottu, ja sillä käännetään on vähän vaikeeta, koska en yleensä kuvaa ruokalaittoa, niin tää on kuitenkin vasta mun eka video, niin ei tätä tarvii laskea silleen. Et eiköhän taas kuunnellaanpas. Se kuuluu se sihinä asia. Tökitään sormen vähän tosta keskeltä. Sitten otetaan pizza pois. Otetaan mikro pois. Ja sitten otetaan täältä tämmöstä Premier Coca-Colaa. Maistetaanpas tästä vähän. Noin vitun pizza. Yhtä pahaa kuin aina ennenkin, mutta kai tää menettelee. Mut joo, mä lopetan tähän. Moi!